Tänään perjantaina 30.10. Halloween bike, 160 kilometriä, alkaa kello 19. Kannon koski on paikka ja reitit kulkee Pyhähäkin kansallispuistoalueella osittain. Tietysti jossain muuallakin. Tiedossa hyvin mielenkiintoinen 16-20 tuntia maastopyöräilyä pimeässä ja myöskin valoisessa. Että sellainen viikonloppu tiedossa. Lämpöjä plus 3 ja eikä sata vettä. Kuutamo. Aivan upea keli. Ei vitsi mitä pitkä. Se oli helvetin liukka. Pyhähäkki. Kansallispuisto. Tulijärvi. Pyhähäkki. Aika kivikko. Tuolla on mahtava jäkäli. Mistä näkee? Tällaista heleikatista. Mutaa velliä. Kannonkosken piispa. Kello on 4 aamulla. 71 kilsaa, 8 tuntia 38 minuuttia. 8 kilsaa tunnissa. Kannonkoskelaista flow-polkua. Nautitaan vain pienissä pätkissä kerralla. Todellista flowta. Paljon ajattu. 98. Aikaa mennyt. 11 tuntia 20. Kello on 11:07. Miltä se reitti tuntuu? No onhan tää vähän tämmöstä paskaa. Mites täällä, onko ollut kiva pyöräillä? Hyviä polkuja. Täydellistä hyvää. Oh. Asiat kunnossa ja pyöräily maassa. Päästään eteenpäin, niin ihan tulee blissiä. Oi, ihanaa. Tällaista ja vierat on parempi. Siellä on herkku. Erilaisia pähkinöitä ja rusinoita ja kuivattuja oliiveja ja geelipalleroita. Ja joo, viimeinen kymppi jäljellä. Viimeinen kymppi jäljellä, mistä tunketaan 7 kilometriä.